Tää ei ole kyllä mikään kaikista fiksuin haaste. Tää oli itse asiassa aika tosi typerä juttu. Me ollaan siis Jennan kanssa tehty ehkä joku pari vuotta silleen, että joka kerta kun me ollaan juotu jotain viiniä, me on merkattu se ylös ja arvosteltu asteikolla 0–5 semmoisessa Vivino-sovelluksessa. Me mietittiin, että kun me lähdettiin kiertämään Espanjaa ja Portugalia reiluksi 8,5 viikoksi, että oisko miten kova, jos me sen reissun aikana saataisiin siellä Vivinossa täyteen 300 arvosteltua viiniä. Ja me oltiin siitä 77 viinin päässä. Mitä veikkaat monta saatiin? No, me käytiin 8 eri kaupungissa ja mentiin junalla välit. Me käytiin ehkä vähän tuon haasteen motivoimanakin aika paljon viinibaareissa ja tapasbaareissa ja rafloissa ja viinitiloilla, mutta kuitenkin aika nopsaa kävi ilmi, että se 77 viiniä on melkoinen työmaa. Jos siinä olisi jokaisena reissupäivänä juonut, niin olisi pitänyt maistaa 4 tai 5 viiniä joka päivä. Eikä me haluttu kyllä tosiaankaan joka päivä juoda. Me käytiin kuitenkin haikkailemaan ja tekee kaikkea muutakin aktiivista. Mutta lopputulos 109 viiniä. Mehän jossain kohtaa havahduttiin, että toi 77 tulisi oikeastaan aika helposti. Ja sitten mietittiin, että no menisikö läpällä satkurikki, ja menihän se. Se 100 viini tuli sellaisessa Pinjaon kylässä Portugalissa, jossa me ei oikeastaan muuta tehtykään, kuin vaan kierrettiin viinitiloja ja juotiin portviineja ja sun muita. Me yritettiin rikkoa se satkun raja kasalla paskaa, mutta sen tilan viini oli loppu, niin saatiin jotain muuta. Vaikka tämän haasteen aikana maistoi ja oppihan kaiken näköistä eri viineistä, niin en uskalla suositella kellekään. Mulla ei varmaan oikeasti koskaan ollut niin pahaa turvotusta, mitä mulla oli ton reissun jäljiltä. Eikä toi nyt varmaan mitenkään maksallekaan hyväksi oo. Mut tulipa kokeiltua.